Sitten tulee helposti mieleen kysymys, että onko tälle kilowattituntikohtaiselle kulutusvaikutukselle jotain ylä- tai alarajoja? No, käytännössä on. Testataan tällaisella epärealistisella kesäkuukaudella, että sähkö on 1 sentin hintaista koko kuukauden. Ja kulutus läpi kuukauden on myös 1 kilowattitunti joka tunnille. Jos tehdään tänne nyt tällainen huippukallis tunti väliin ja lisätään tosi paljon kulutusta siihen, niin huomataan, että kulutusvaikutus nousee heti tuonne yli 20 senttiin plussalle, eli sähkölasku kallistuu. Eli kulutusvaikutuksen maksimi saavutetaan siis silloin, kun koko kuukauden kulutus sattuu osumaan tälle kuukauden kalleimmalle tunnille. Ja kilowattituntikohtainen kulutusvaikutus on silloin tämän kyseisen tunnin tuntihinta miinus kuukauden keskihinta, eli tässä 50 senttiä. Käytännön maksimi, jos ajatellaan millään tavalla realistisia sähkön hintoja tai kulutuslukemien jakautumista, on todennäköisesti tuossa 10 sentin paikkeilla plussalla. Ja sekin vaatii sitä, että jostain ihmessyystä kuukauden koko sähkön kulutuksen huippu on ajattunut siihen hintapiikin kohdalle. Miinussuunnassa kilowattituntikohtaisen kulutuksen minimihintaa rajoittaa tämä sopimushinta. Kulutusvaikutuksellisissa sopimuksissa on yleensä sellainen pykälä, että kuukauden sähkön kokonaishinta ei voi mennä alle nollaan. Niin jos tehdään tänne tällainen rajusti miinushintainen tunti, missä on paljon kulutusta, niin huomataan, että koko kuukauden sähkön hinta menee nollaan, koska täällä tämä kilowattituntikohtainen kulutusvaikutus leikkaantuu tähän sopimushinnan mukaiseen miinusarvoon. Tässä muuten sellainen huomio, että mä näistä puhun yleensä verottomina hintoina, mutta näissä myyntihinnoissa on siis mukana arvonlisävero. Ja tässä tilanteessa myyntihinta ja se arvonlisäveron osuus on nolla. Mutta siitä huolimatta sähköstä pitää maksaa siirtomaksut ja sähköverot, mitkä on kilowattituntikohtaisia. Oman sähkönkäytön kulutusvaikutuksen pystyy muuten selvittämään aiemmilta kuukausilta tällaisesta liukuri.fi-palvelusta. Täältä näkee muutenkin paljon hyödyllistä dataa pörssisähkösopimuksiin ja kulutusvaikutuksellisiin sopimuksiin liittyen. Esimerkiksi tässä on tämä kuukauden pörssisähkön keskiarvo. Nyt ollaan menossa helmikuun alkupuolta, niin tämä on tosi matalalla. Mutta kuten näkyy, niin sähköhinta tulee tuossa nousemaan heti huomenna. Ja samalla tämä keskiarvo muuttuu aika voimakkaasti nyt kuukauden alkupuolella. Eli tämä kuukauden pörssisähkön keskiarvohan on yksi niistä tekijöistä, mitä käytetään nimenomaan siinä kulutusvaikutuksen laskennassa. Ja siinä kuukauden viimeisen viikon kohdalla tässä alkaa olla tarpeeksi hyvä arvaus siitä sen kuukauden toteutuvasta keskiarvosta. Tässä pörssisähkövälilehdellä näkyy muuten päiväkohtaisesti sähkön hinta ja sitten tuolla näkyy se tämän kuukauden keskiarvo, mikä se tällä hetkellä on. Mutta tällä tämänhetkisellä keskiarvollahan ei ole siis mitään merkitystä nytten tässä vaiheessa kuuta, vaan käytännössä mitä kuluttaja pystyy tehdä on yrittää siirtää kulutusta päiväkohtaisesti kalleimmilta tunneilta halvemmille tunneille. Ja täällä historiasivulla näkyy sitten pidemmän ajan historiaa, että täällä voi katella vaikka kuukausi kerrallaan. Mutta täällä laskurisivulla on siis se syy, minkä takia mä avasin tämän sivuston. Eli tänne pystyy täältä Fingridin datahubista lataamaan oman sähkönkulutustiedoston tietyltä ajanjaksolta. Ja tästä saat hyvät ohjeet esille. Eli kun saat ladattua sen tiedoston, se on tällainen consumption CSV-tiedosto. Voit valita täältä tarvittaessa lisää asetuksia, mihin haluat verrata omaa kulutusta ja tuosta vaikka laittaa spot-marginaalin pörssisähkövertailulle. Ja täältä näkee sitten valitulle jaksolle laskennan tulokset. Eli tässä on nyt esimerkiksi koko viime vuoden pörssisähkön keskihinta. Ja tässä on sitten
oman kulutuksen mukaan toteutunut keskihinta. Ja niiden perusteella laskettu kulutusvaikutus on tuossa. Tässä kannattaa huomioida, että kulutusvaikutushan lasketaan aina kuukausikohtaisesti. Eli koko vuoden keskiarvo ei kerro oikeastaan mitään, vaan kannattaa tehdä kuukausikohtaisesti nämä kulutusvaikutussopimusvertailut, jos sellaisia haluaa tarkemmin tehdä. Ja täältä näkee sitten vertailun eri sopimustyyppisiin sähkösopimuksiin, jos niitä syötit tuossa asetuksessa. Kulutusvaikutussopimusten esittelysivuilla ei missään kerrota, miten paljon hyödyn rahallisesti, jos siirrän sähkön käyttöä halvemmalle tunnille. Se on kuitenkin helppo laskea, jos tietää pörssisähkön tuntihinnat ja osaa arvioida siirrettävän sähkön kulutuksen määrän. Tässä on nyt kuvattu tällainen kuukausi, missä on yksi tunti, tosi kallis, sitten on muutama tällainen 5 sentin tunti ja loput on 10 senttiä. Niin tällaisilla pyöreillä arvoilla on nyt helppo selvittää se, että miten paljon hyödyn rahallisesti, jos siirrän saunan lämmityksen tällaiselta kalliilta illalta halvalle illalle. Eli katsotaan tässä vaikka tätä verotonta kokonaishintaa, mikä on 100 € tasan tällä hetkellä. Niin tuollaisen normaalin sähkösaunan lämmittäminen kuluttaa karkeasti 10 kilowattituntia. Niin jos siirretään se tästä kalliilta tunnilta tuonne halvalle tunnille, niin nähdään, että kulutusvaikutus muuttuu 0–-2 €. Ja tämä tulee siis suoraan näiden sähkön tuntihintojen erotuksesta. Eli tässähän tuntihintojen ero on 25–5 senttiä, eli 20 senttiä kilowattitunnilta. Se kerrotaan 10, niin se säästö on 2 €. Ja vastaavasti taas, jos laitetaan koko kuukaudelle ihan tasainen sähkön kulutus ja keksitään tänne tällaiset 30 senttiä kilowattitunnilta ja sitten 1 € kilowattitunnilta. Ja tässä lähtötilanteessa on taas 0 kulutusvaikutus, koska kulutus läpi kuukauden on ihan tasainen. Niin jos nyt saunan lämmityksen kanssa tehdäänkin näin hölmösti, että siirretään tältä suhteellisesti halvemmalta tunnilta se saunan lämmitys tänne tosi kalliille tunnille. Eli se 10 kilowattitunnin kulutus siirtyy tänne 1 € tunnille, niin kulutusvaikutus menee 7 € plussalle. Ja sehän tulee suoraan siitä, että 10 kilowattituntia kertaa näiden erotus, eli 70 senttiä. Eli näissä kulutuksen siirtämisissä tämä kaava on hyvin helppo. Eli siihen ei vaikuta mitenkään tämä kuukauden pörssisähkön keskihinta, eikä myöskään tämä sopimuksen perushinta, vaan se laskenta perustuu ihan tähän siirretyn sähkön kulutuksen määrään ja näiden pörssisähkön tuntihintojen eroon. Tähän taulukkoon on nyt lisätty 3 uutta saraketta tämän tuntikohtaisen kulutusvaikutuksen laskennalle. Ja näitä on tosiaan 3 sen takia, että tämän laskennan voi ajatella toimivan usealla eri tavalla. Tässä tämä tapa 3 on varmaan sellainen helpoin ymmärtää. Eli sen voi ajatella niin, että sopimuksen kuuluu keskiarvo tuntikulutuksen verran kyseisen tunnin pörssisähköä. Ja poikkeavasta kulutuksesta kulutusvaikutus alenee tai nousee tuntihinnan ja sen kuukausikeskiarvon erotuksen mukaan. Täällä näkyy pörssisähkön tuntihinnan kuukausikeskiarvo. Tällä hetkellä se on 15 senttiä. Ja tässä näkyy sitten tuntikohtaisen kulutuksen keskiarvo, eli 50 kilowattituntia. 3. rivillä on sitten kulutusta 1 kilowattitunti enemmän kuin tämä keskikulutus. Ja sillä tunnilla sähkön hinta on 0, eli ero pörssisähkön keskiarvoon on –15 senttiä. Ja tämän takia kulutusvaikutus tässä laskee 1 × –15 senttiä, eli se on tässä euroina. Tällä rivillä kulutus on sitten 1 kilowattitunti keskimääräistä pienempi, ja tuntihinnan ja keskiarvotuntihinnan ero on 25 senttiä. Eli tällä rivillä kulutusvaikutus siis pienenee 25 senttiä. Kuitenkin sitten tässä tulee ongelma todellisilla arvoilla laskettuna, että nämä keskiarvot hyvin harvoin on mitään kivoja pyöreitä lukuja, jolloin tämä keskiarvolaskenta on aika epäselvä. Siellä joka rivillä on korjauksia johonkin suuntaan. Eli sen takia täällä on nämä 2 muuta tapaa, missä käytetäänkin tuntikohtaisten kulutusvaikutusten laskennassa kulutuksen
ja tuntihinnan mediaaniarvoja. Eli mediaani on siis suuruusjärjestyksessä keskimmäinen arvo, eli joku näistä yllä olevista arvoista. Eli se on näissä laskennoissa yleensä tällainen pyöreä ja yleinen luku, jolloin näistä korjaustermeistä tulee huomattavasti siistimpiä. Tällä tuntikohtaisella laskennalla saattaa pystyä havainnollistamaan itselleen jotain tilanteita, mutta tämä on siis vain yksi tapa ajatella, että miten tämä kulutusvaikutuslaskenta toimii. Sä voit syöttää tähän kulutuksen ja tuntihinnan mediaanin tilalle ihan mitä vaan, ja aina soi. Eli tämä laskenta löytää millä vaan mediaaniarvoilla sellaiset tuntikohtaiset kulutusvaikutuksen muutokset, että niiden summa on aina sama kuin A ja B erotus. Videon kolmannessa osassa ihmetellään, onko pörssisähkösopimuksenkin sähkölaskussa mukana sama kulutusvaikutus. Ja miten kulutusvaikutussopimuksen sähkön tuntihinta saadaan laskettua tietylle tunnille.